Hei, hei arvoisa videon katsoja. Linux-aiheinen juttelu tulisi nytkin pölinää. Mä oon tuolla nyt joitakin videoita katsellut Linuxista, niin kuin yleensä. Ja mä katsoin itse asiassa jotain vanhoja videoita parin vuoden takaa joidenkin tekemiä. Mä en nyt muista, kun mä katsoin koko yön tuossa niin kuin niitä läpi. Niin en muista nyt, kuka nyt oli kyseessä, mutta siellä oli semmoinen keskustelu käynnissä, että mitä jos saataisiin Windowsin työpöytä Linuxiin, niin olisiko se hieno juttu. Mun täytyy sanoa, että mä saattaisin jopa tykätä siitä, koska mua ei ole Windowsissa häirinyt koskaan käyttöliittymä. Sehän on ihan hyvä, se on toiminnallinen, jopa ne ohjelmat. Mä tykkään todella paljon File Explorerista, eli sitä resurssienhallinnasta. Se on aivan mahtava tiedostohallintasovellus. Ja Dolphin on ehkä lähimpänä nyt sitä, mitä niin kuin me nähdään Linux-maailmassa. Mutta mä tykkäisin todella nähdä sen, ja sitten mä tykkäisin nähdä myöskin Windows-työpöydän Linuxilla. Ja siis tietenkin avoimena lähdekoodina ja täysin niin kuin vapaana mielellään GPL-lisenssillä. Tai ellei sitten jopa niin kuin jollain vielä vapaammalla lisenssillä, mutta käyttöliittymänä niin se on todella hyvä. Siis se on nopea, se on selkeä ja sitten yksi tärkein, niin sehän on koko ajan myöskin niin sanotusti grafiikka kiihdytetty. Eli se on se on nopea ja siinä ei tule mitään screen tearing issueita eikä mitään muutakaan tämmöisiä niin kuin, siis ruudun repeämisongelmia. Ainakaan mä en ole niitä nähnyt. Tai itse asiassa kyllä olen, jos nyt oikein tarkkana ollaan. Et silloin kun se on tavallisella VGA-juurilla, niin silloin se kyllä saattaa sitä tehdä, mutta heti kun se saa siihen sen oikean näytönohjaimen ajurin, niin sitten se toimii niin kuin pitää. Ja Linuxissahan tämä ei aina pidä paikkaansa, varsinkaan Nvidian ajureilla. Mutta se on sitten taas jo niin joo, se on enemmänkin sitten käyttisjuttu. Mutta nyt puhutaan pelkästään käyttöliittymästä, niin kyllä joo, mä haluaisin nähdä ja käyttäisin melko varmasti sitä. Ja nyt kun ajatellaan sitä, että Microsofthan on koko ajan niin kuin We Love Linux-meininkiä, niin ja ne todella käyttää paljon avointa lähdekoodia, ne käyttää Linuxia, ne käyttää niin kuin monia asioita tavallaan Linux-maailmasta. Ja olisiko se hienoa, jos ne pystyisi tekemään sellaisen vaihtokaupan, että nyt kun Linux-yhteisö antaa täältä niin kuin näitä juttuja, että käyttäkää vaan, tai no ei anna, mutta siis kun lisenssi hyväksyy sen, niin voisiko ne antaa takaisin muutakin kuin vaan jotain koodia esimerkiksi, jos ne antaisi takaisin sillä tavalla, että me saataisiin Windowsin käyttöliittymä, että siitä tulisi tavallaan yksi tämmöinen oma DE-nsä, mikä on Gnomea, KDE-tynä, mutta sitten olisi myös Windows, niin en mä tiedä. Olisiko se niin huono juttu, että me saataisiin niinku se käyttöliittymäkokemus sieltä. Sitten on myöskin Microsoft Edge, mikä on nyt uusin siis mä puhun nyt tästä Chromium-versiosta. Siitähän on puhuttu, että se tulisi Linuxille. Niin mä voisin samalla sanoa sitäkin, että mä melko varmasti vaihtaisin siihenkin. Ja tää kuulostaa tosi niinku hurjalta, mutta siis jos se koodi on avointa, se on nähtävillä, ja sitä pystyy auditoimaan, eli sen pystyy joku tarkistamaan, että se on tietoturvalta okei, se ei varmaan ole. Mutta siis jos niin kuin vihreätä valoa tulee monesta paikasta näihin Microsoftin produkteihin, niin miksei? Et niin kuin, eihän se sitten huono ole, että jos Microsoft tosiaan on tehnyt sen käännöksen, että niin kuin ne dikkaa open sourcea ja ne dikkaa Linuxia ja näin poispäin, niin jos ne sinne niin kuin alustalle haluaisi niin kuin ihan tosissaan tulla, niin miksei sitä voisi vastaan ottaa, koska eihän se, siis, ei se ole huono se, mitä ne on tehnyt. Et niin kuin Windows, jos ajatellaan koko käyttöjärjestelmääkin, niin eihän se siis käytännön tasolla se ei ole sinänsä huono. Mutta siis
Sitten on näitä, että kun se on kuitenkin suljettu ja me ei tiedä, mitä siellä tapahtuu. Ja sitten sinne on lisätty kaiken maailman vakoilupaskoja ja ihan täysin älytöntä koodia. Ja tarpeetonta, siitä on tullut bloatti, kauhean mönjäke. Mutta tota, niin jos ajatellaan sitä ihan sitä perustasoa ja sitä, että minkälainen se oli käyttöjärjestelmänä. Ajatellaan nyt vaikka ennen Windows 10 ja Windows 7. Ja tota, sitten serveri 2018, kun se 16, kumpi se nyt oli ennen kuin tuli tämä Windows 10 juttu sinnekin, mutta tota, mut niin kuin käyttöjärjestelmä on ihan hyvä. Siis eihän se, ei se siis sinänsä huono ole, mutta kaikki ne vakoilut ja sellaiset niin kuin tosi semmoiset hämärät jutut, niin niistä on tullut niin kuin yhä selkeämpiä ja yhä näkyvämpiä ja tai no se on tietenkin hyvä juttu, että se on noin, mutta mä tarkoitan sitä, että se on tullut silleen niin kuin, että tavallaan niin kuin yhdeksi tärkeimmäksi osa-alueeksi Microsoftille, että se kerää tietoa käyttäjistä sen käyttöjärjestelmän kautta. Ja se on niin kuin se no-go sen takia, että tota, ei. Mutta tosiaan, jos me saataisiin käyttöliittymä, me saataisiin muutama sovellus siltä puolelta, niin se on, silloin se olisi niin kuin ihan totta kai, kunhan on kaikki turhakkeet pois sieltä, kunhan on kaikki automaattinen analytiikka ja kaikki muut poissa, niin tota, tekisivät vaan. Olisi hieno nähdä kyllä. Ja sitten just se, että miten se käyttöliittymä niin kuin sulautuu tai miten se saisi toimimaan tavallaan Linux-ympäristössä, koska siellä on niin moni asia kuitenkin tehty tavallaan väärinpäin, kun taas Windows-maailmassa, niin tota, tai pitäisikö sanoa toisinpäin, no ei, kyllä Windows oli jo, että, niin, tai DOS oli jo, niin, Linuxissa on väärinpäin asiat, tosin ne on kyllä sitten taas Unixista, että siinä mielessä se on sitten taas vanhempaa kuin DOS, mutta joo, nämä nyt on näitä, mutta siis, miten se taipuisi? Miten se käyttöliittymä taipuisi? Miten joku File Explorer, resurssien hallinta, kun pitää muistaa suomenkieliset nimet, niin tota, miten se taipuisi tuohon Linuxiin? Kyllä se varmaan sinne menisi, mutta kyllähän sitä koodia pitäisi sorkkia aika paljon, että se niin kuin alkaisi elää siellä tota, siinä maailmassa. Mutta joo. Kuten sanottu moneen kertaan, niin olisin mielelläni näkemässä nämä Linuxilla käyttöliittymän ja sitten muutaman sovelluksen sieltä. Ihan ilman mitään konfervinkkejä ja mitään säätämisiä ja mitään ehtojen rikkomisia ja muita, mitä nyt niin kuin, jos haluat vinellä näitä ajaa. Niin. Mutta siis tota, joo. Mutta ei tästä sen enempää. Tämmöinen mielipide taas tuosta asiasta. Täältä. Tää.